No ei kuollu, mutta semmonen... Ei se kyllä saa enää hirveän suuria lukemia, paitsi jos se pelaa jotain. Olis Roudilla vähän yli 50 000 tässä justiinsa pukkipäivänä. Mutta se on varmaan siitä, että siellä oli nostalgia ihmisiä paikalla. Joku 53 tonnia taas. Ei mennyt. Tos. Mut mun mielestä se, ei se... Tietysti mä en niin paljon kattele, mutta... Aina, jos se jotain pelaa jotain Valhalla tai ton tyylistä, niin ei. Mun mielestä silloin ei hirveästi. Hmm. Mut kai se on sekin, että ihmisillä on preferenssejä. Jos ne ei halua katsoa jotain peliä, niin sit ne ei katso sitä. Niin. Mä käyn vielä mun rahvakipan tästä nopeasti tosta jälkeen. This is your champion. Well, they chose me. The odds are full of all kinds of math. I'm the jump master. Ready up. By the time you see me coming, I'll be going. Oh, let's reposition here. Alas vaan, eks vaan. Let's have a myllytys. Mä otan pikku tänne. Jep. Aloittaa jonkun. Mitä taas tulee samaan taloon, NG? What? Peru. No tää hakkaa mut kuoliaaksi, joo. Natu. Ihan just. Täällä kolme äijää ykkösuuntaa samaan taloon. Taas oli niinku niin paljon jälkevää. Aika litti se toinen niistä. Mä tuun ihan just. Siinä on kolme. Ei vittu niin onkin. Mä oon tullut tosi paljon. Nokki yhteen. Hyvä. Heitin naden sisään. Vähän hiiliä. Vittu, miten se ei kuollut tohon shottiin? Se tulee se toinen tiimi. Jep. Vittu! Ei saatana, en mä tajunnut, että se on tullut. Cracki. Ei vittu. Ei kun niin, tossa on edelleen toi yks, joka ei liiku mihinkäs suuntaan. Eihän mä. Mä oon ihan jäässä, kun mä käyn kaupassa. Se oli kyllä my bad. Pääsin vaan huone. Menee taas joku 3-4 peliä, että alkaa lämpää. Lähellä. Sille jäi 5-5 flash. Mä en niinku tajunnut, kun mä tohon taloon hyppäsin, et siihen hyppää kaksi tiimiä niinku periaatteessa. Mut mä pelasin ite vaan huonosti. Mä en saa edes asetta. Kun joku jo löi mua. Ja katsot, mä sain heti ton patke. Joo, niin tulee. Mitäs se on se isoimmat patket siihen klubihommaan? Toi on, että voi pelaa 100 peliä niin full squadina. Niin sit se muuttuu se patket ammattiksi erilaiseksi. Muutetaas vähän noin patkeja muutenkin. Ja kato toi Juna game. Modekin on tulossa takaisin. Tuo on ihan sairaan hyvä, että tulee. Onko? Täällä on patket siihen 2020 juna modeen. Se oli kyllä hauskaa. Mm. Vaikka alkuun mä olinkin vähän semmonen vastahakuinen sen. Siis ajan, että mä tuun tykkään, jos pystyy ottaan taas niinku valitsemansa aseet ja lähtee siihen myllyyn. Siis sehän on niinku poistaa RNG. Sen takia mä tykkäsin siitä niin paljon. Ja nyt varsinkin, kun mä oon oppinut käyttämään digejäkin, kun suurin osa niistä setupeista se, niin käytti jotain digiä teemässä. Sori, kun mä en nyt mussuta. Ei mitse. Mä olin hyvin jo. C
Disciplino. This is going to be fun. Kingston. Time for old action. Haluan jonkun uutisen tosta Twitchestä, niin... Onkohan ne oikeesti laittanut sen, mitä ne nyt väitti jossakin, että ne nyt rupee kohta jo vaatimaan noilta striimaajilta, että ne pitää olla toi noin pelimusiikikin. Joo. Niinku pois. Joo, siis nehän suosittelee ja nyt jos sä striimaat jotain peliä, niin meet asetuksista laittaa peli. Siis minkä takia? Siis mikä juttu tää on? Se on sitä joku copy strike juttu, kun ne ei nyt halua, tai niinku... No sä voit johon selittää paremmin, jos sä tiedät. Se on se DMC ja se, joka copy strikeaa noita kappaleita Twitchissä. Niin se on ostanut oikeuksia tai jotenkin estänyt, että sä et saa striimata enää mitään musiikkia periaatteessa. Tässä se ei saa niinku olla sun striimin keskiössä se musiikki. No miten sä määrätä keskiössä? Niinku siis, jos sä pelaat jotain peliä, ne? Siinä pelissä soi taustalla musiikki, niin se on ihan ok. Mut jos sä niinku kuuntelet sitä musiikkia, niin sit se on väärin. Täh! Niin, se on vähän outo. Oh my god. En oikein itekään varmaan saa sanoa enää, mikä toi koko juttu on. Siis, toi on tehty taas just niin semmoseks, tiiäks sä, byrokratiaperkeleeks, että niinku, mitä? Mä luulin alkuun, että se oli joku vitsi. Joku oli feikannut jostain. Tai, kun oli se joku viittinen vitsi joltain Twitter-kanavalta, mutta se olikin lehdittynyt. Siis on mä kuullu semmosen sanan, että tyhmä saa olla, mutta ei tykkimies, mutta... Mitä vittua? Sit niillä on kuulemma joku iso lista netissä, että siellä listassa lukee, että mitä kappaleita sä saat streamissa esittää, mitä et. Mutta sittenhän sä voit ratkaista tän kyseisen ongelman sillä, että sä lähetät sitä no copyright musiikkia. Sellaistahan löytyy esimerkiksi YouTubesta. Sitä saa joo. Kohta se menee siihen, että ne päästään ottaa oikeudet niihinkin. Niin, mut sitten mietipä, kun sä oot lähettänyt sen no copyrightina, ja sit jos joku ostaa sen, niin mitä sitten? Se on jälkikäteen. Eihän se oo se. Niinku sillä hetkellä, you know? Vai mitä? Eikö se sillä lailla toimis? Kyllä mun mielestä, mä en ole varma. Mä en tiedä itse asiassa, kato, kun ne jotkut on soittanut niitä musiikkia ennen kuin se tuli se DMCA-juttu, niin ne joutu poistamaan ne voidit sit jälkikäteen. No niin, se on eikö se joutunut niin. Joku perkaan tyyliin jonkun vuoden verran niitä? No joku, koko vitun kanavaansa. Joo, semmosia juttuja mäkin muistan, mutta niin. Siis joku joutu poistamaan viimeisen 5 vuoden ajalta kaikki vodit. Kun niissä oli aina soinut joku kappale. Striimi alussa tai lopussa. Oi vittu. Sitten koko vodi poistaa aina. Toi ihan järjetön touhua. Siis nykypäivän maailma on niin vitun ihmeellistä. Niinku, oh my god. Onks mä tulossa vanhaks vai onks tää maailma menossa vaan vitun tyhjimmäks? Pekka on jälkimmäistä. Sekin on niin, että ne artistit vaan hyötyis siitä, että ihmiset soittais niitä musiikkia, ne saisi tietoisuutta, mutta kun taas ne, ketkä omistaa ne, elikkä record labelit, niin ne ei hyödy sit, kun ne ei saa sitä profiittia siitä. Niin. Siinä on se just se raha, että niin. Sä periaatteessa soitat suurelle yleisölle musiikkia ilmatteeksi. Mä teen tästä pari batsia ja yhden pitkän muovin. Tarvis löytää kyllä ja fightia. Jep. Holy goblins. Pakko kyllä saan tästä uudesta mapista. Tää on kivahde vähän KC-ta. Tai semmoinen KC-maista taistelu. Kun hetkessä oli semmonen kunnon sniper. Testi, mutta niin, siis tää on tässäkin ollut vähän niitä, mutta... Peli, siis tää on paljon paremmin suunniteltu. Sen takia me on tästä... Hei, suoraan edes! Okei. Tuon katolla.
neljästöstä mapista ne World Setken ongelmat. Care package being delivered. Dears, eyes to the skies. A care package. En nyt eteenpäin. Tää pakkokin, kun ei näy enää tänne. Nyt ziplainia vetä ylittää. Joo. Mä en näe noin pitkälle. On vielä kaksi. Mua biimataan sillä, äläkää menkö, se on se vittu vammainen biimeri. Mä vihaan tota asetta, varsinkin tommosissa tilanteissa. Give my shields a recharge. Mä vaan katsoa, että me ei sit takaisin. Vittu, kun mä en näe tonne. No just näitä sniperi. Mä ees vitsi ampuu sinne mulla. Joo, se. Niin lyhyen matkaa se, että... Niillä on kaikilla sniperi. Kaikilla sniperi. Oi hyvää päivää. No ei oo tullu kyllä pelaa, mennään muualle. Tässä lähelläkin jos on. Vai onks ne teidän stepit? Taitaa olla mei. Mm. Tai sit ne on tuossa alhaalla. Nopeita sit. Ei täällä. Saisko mennä tänne päin, niin saa päästää vähän lähemmäs. Tääkin on käytetty. Auto taitaa tulla toisen suunnan. Tässä on meri, jos joku saadaan. Juu, auto toinen suunta. Joo, mä voin ottaa ton meri mulle yhtä. Auto on ton takana. Niin, se meni niinku tonne joo. Jep. Eiks tää suunta mä sit sitä vastaan? Joo. Jep. Päästään vähän työstää jotain tai yrittää näin. Tossa niitä. Someone's been here. Cracki flessi, ihan super flessi. Tampoo joku vittuilla sniperilla tuossa kauempaa. Jep. Tässä on ulti vai? Siinä on molempien ulti. Menee tossa noin. Mennään vaan myllyttää. Joo, mä oon tulossa. Mitä ihme karkuun lähtiöitä ne on nää? En mä tiedä. Nokki. Kirkku mietin. Kuvalla sniperin kanssa. Joo, se sen kaveri sniper vaan. Kräkki! Ihan lovi siellä tuun takana. Mä tunko. Reitti maassa. No. Siellä se vika tyyppi on lopit ja voitte puskea se. 120. Hyvä lipas. Mä tarvii energiaa juttu. No siinähän niitä on, kun tuliko tilauksesta. Replicator touching down. Täällä heviä. On vähäs. Vähän tosi vähäs. Näitä noin menee ja otetaan tosta vielä yksi fengsi. Tossa on batteri. Joo, mä voin ottaa. Voi syringeä käyttää. Mä en edes pidä syringeä mielellä. Yksi meidi tai kaksi. Mulla on niin vähän tossa. Health bar siellä. Niin. Käyttää. Oh. Let's reposition here. Grappling.
Teikö se heti? Ei, kun se oli replikaatti. Kaikki, jotka käyttää tuota autoa, niin ne unohtaa se, että sen kuulee ihan vitun kaukaa. Tykkään mennä tällä old school hunttimaisesti vaan ja ottaa pois, niin helpottaa hyvin, kun tietää heti, että missä ne menee. Joo, että se on ihan vitun paskaa, kun siinä autossa ei oo roll down game. Joskus meni sitten koko tiimin läpi, ja sitten masentaa vaikun. Hei, ne snaippaa tossa meidän vaasi, nyt me mennään myllyttään. Sniper-tiimi. Se sama siellä istuu vieläkin. Ei kun siellä muuten oo. Niin. 17. Joo, siellä samalla sniperilla vieläkin. Ihan kyllä näet tonne. Ei tänne kansi vittu. Siis ei noin halua. Mulla riittää rangen oikein. Ei mullakaan. Putoo panos. Täytyy vaan jotenkin koittaa päästä jotain reunaa. Ei kun ne tulee tänne meille. Ko? Niin tulee. Ne, tapataan ne vaan. Niin, no totta. Voidaan melkein jäädä tätä vaan pitämään. Mm. Se saattaa tulla tuolla ziplinella, jos ne luulee, ettei tässä oo ketään. Enää. Joo, kun ne lähti tonne myllyttää. Ei ne oo tuo ylhäällä enää. Ei ne, kun ne on tossa. Niin. Toinen alueella, toi kohta. Onko zipline? Mennään tohon. Katolle. Zipline deployed. Care package incoming. Let's get to the LZ. Okay. Oi, ihan flessi. Toi on ihan flessi. Tai siis niinku osuttu. Pitää niinku se yksi ainakin. Joo. Äläkää jääkö alueeseen. Se on tässä ihan lähellä. Okei. Okay. Meni varmaan alas. Joo. Meni tonne. Mennään myllyyn. Siinä ovella. Jup. Yks on maissa. Se meni tänne karkuun. Jep. Mä lähden vaan Kirstiin näitä. Sata! No, kyppä. Pihalla on joku. Tuolla on kultane. Toi on crackki, se siinä sun edessä. Ja tällä on kultane. No, se on siis. Tollakin on. Tollakin oli. Siis paljon täällä oli väkeä kultasilla. Muutamia. Ja nyt koitetaan ampua siitä ikkunasta. Tuolla on joku VH tai sit se ei tiedä. 46 purpleista. Shit. Pärjättekö sitä? No, ei kun toi saa ylös to. Mä tuun. Bless. No pakko hiilata. Tää on one-shot. Ei vitsi. Se tuli tölstää mua ihan väkisin. Ala revaa itteäs. Ei mulla oo. Eikö? Eikö sä ottanut sitä? Ei. No vittu, kun mä luulin, että sä otit, siinä oli kaksi kultasta. Oli vai? Juu, ei kannata siihen hyppää ennen kuin otettu. Ei vitsi. Kun mä sanoin, että kaksi kultasta, silloin kultainen ja tollakin on kultainen. Joo, mutta ei se haittaa. Vittu, kun ne heitti se uuden hahmo viime skillin, niin se vetää heitti mut jotenkin sinne ylätasanteelle. Se alkaa imeä se härväli. Hyvä myllyhän siellä oli. Mm.
mulla ei ollut heavy ammoa edes latauksia, niin mä vaihdoin 99, sen takia mä olin siitä 15 sekuntia myöhässä, kun te olette mennyt sitten. Kun mulla oli joku 15 varmaan jäljellä, niin ei sillä fightaa enää fightia. Se Ringen Lifelinein revive sieltä blokkasi sen koko reitin siinä. Siinä ei pystynyt ampumaan, kun se... nosti siinä heti sitä. Lifeline on paras legenda. Change my mind. No noi revive-tilanteet sillä on kyllä niin hyvä. Oh, on pystyy... paras. Se on vaan, kun mä en ite tykkää supporttia pelata. That's the problem. Riches make the man. I can't wait to see what you're made of. Hey, I'm the jump master. Kun mä tykkään just tämmöistä individuaalista gameplaystä, niin... jos olisi vähän erilainen persona pelillä, niin sit vois pelastaa supporttia. This is a good LZ. Mennäänkö myllyzonea? I can. Get the jets, we're dropping hot. Tää on kyllä aina semmonen mesta, et nyt vihollis kyllä aina samaan taloon. Tää muuten tulee. Joo. Tuli. Täällä ei oo asetta tietenkään. Aua, lyö sulle. Nokki. Suoraan. Joo. Mä tuun teidän luo, mulla ei oo asetta ja... onko siellä jotain pyssyä, ihan sama mikä? Tuhosin tän jo. Onko sillä asetta? Ei. Ei. En mä tiedä, täällä on... tule vastaan. Se on kohta kräkki. Tulee superflashi. Voi vittu toi sun härveli. Nois kuollu äsken. Kahteen osu. Siinä sitten tulee ihan justiin. Niin tulee joo. Kun ei oo vieläkään asetta. Joo, en mä ehtinyt ottaa tosta. Hyvä finisseriä. Vittu mä sanon, että se ei 20 sen taas. Siinä on kolme tyyppiä. Boksilla. Joo. Vittu! Tässä on kyllä se paikka, se on kyllä kiroa. Mä en ikinä saa asetta. Mä en tiedä mikä tossa on, kun se on, jos ei siinä ekassa talossa mikä luuttiin, niin ei oo asetta, niin se on sitten kuolema. Mut se on sama kaikille. Mä sain aseen ja pääsin heti ottaen sen kaustisen. No, on tainnut korjata Mastiffinkin tällä seasonilla. Mä oon ties kuinka monta kertaa olla säyttänyt jo yli 100, 112kin. Reitti tuli kikkailemaan ovelle, niin otti vähän kunnon faceliftiä. Tai ainakin musta tuntuu, että mä oon nyt ottanut tosi usein niinku Mastiffia. Et se toimii. Vaihtelevasti, ainakin itselle. Aina kun mä oon ollut tarpeeksi lähellä, niin aina kyllä toimii. Ei oo enää se, että sä oot aimannu oikein, sä oot ihan lähellä ja 13. No, mulla on vaan jotain 5 ja 90 välillä. Jotenkuten ees onnistunut sinne. Mä tein sitä klipinkin, kun 1v3 Mastiffilla, mitään muuta oo käytössä oikeastaan. Hyvin läsähtää niitä about 100 asia. Hey, 91 ja oliko 92 ja... kyllä se toimi. Ainakin mulla. Otetaan uusi yritys. Mä menen ylös, niin ottakaa jompikumpi alas. Classic human ego that one. Joo. Get the jets, we're dropping hot.
Oletteko se pelaa muuten rankeria? Siellä on helpompia vihollisia. Ei. Eiks me otettu no, muut, yksi tai kaks muut. Peliä? Joku yksi peli. Mä voin tällä tulla. Ei kun tää huntaa mua. Tirstaa heti. No. Hyvä. Oscar, Mike? Hyvä, hyvä. No, se ei varmaan huikaa heti. Mä otan jonkun vesti. Mikäällään syötingä? Ei oo. Mulla on vaan sieltä kamaa. Tää on oikeastaan vaan kaksi niitäkin. Mennään luuttaa vaan. Vähän riskilläkin, mut mennään. Siinä. Täällä on se Loban kauppa nyt jossain. Niin on joo, se oli siellä päin. Kostalos kai. Juu. Joo, kaks tossa. Cracki, flessi, nokki. Munalla, munalla. En mulle kuule. Oh my god. Tulee lisää. Mä otan ton volti. Pakko saada jos. Mulla, no, mulla on olla kuulla nyt molemmat aseet. Täältä saa. Mä otan yhden medkitin, jos siellä on. Ei oo. Ei vittu ole. No hyvä, mä sain tuolta kuteja ja... Suojakkaa, mulla ei oo mitään. Joo. Sitten mä vaihdan aseen johonkin. Vaan. Mitä täällä on? 99. Mä otan se. Anna vaan naatti. Ei oo todellista. Double timing it. Tulee tähän kulmalle. Jäi. Hyvä. Mä tiristään tähän heti. Niin tulee. Tulee. Mä tiiin. Se on crack, se on flessi. Super flessi. Hyvä. Nice. Hyvä. Miten niitä kasuaalia jotenkin hikisempää kuin raahe? Kerrankin osuu vittu tällä. Onko se laittaa hiiliä yhtään? Ja mulla on 4, mitä mä tolta luuttasin, ei. Tossa on pari, mut siinä on kaikki. Oota, mä menen tähän paskalle hetkeksi aikaa. Meissä on pitu. Mulla on vaan pientä kamaa. Mä saas mulle sieltä jäkään. Give my shield to recharge. No näitä mennään. Tänne olisi jäänyt. Tuskin, koska siitä käy ollut siinä Black Marketissa. Ei, pystynkö mä tekemään? Evo Shield here. Hyvä, on kyllä. Eiku niissä sieltä tarvit? Auto. Jossain tuolla. Mä heitän sun sieltä. Hei, mennään. Haetaan niiltä. Tos noin. Tässä näin. Ihan joo, suoraan. Tule tänne. Hatuun. Hei. Tässä näin. Care package incoming. Y'all learned this. Just watch your backs. Pinel. Nokki. Rolleri yli. Tätä on niitten kamma kohta. Osu. Mä otan siltä kilvet. Okei. Okay. Koittaa tehdä portaali. Tyki portaali, joo. Jep. Cracki. Meni portaalista. Nokki. Hyvä.
kaveri. Oi, hyvä, nois. More like Octavio, Mike. Tuo voi pahin, kun sotti oikealle. Saaks mä sen digis? Joo. Kiit. Siis, eiku mihin se digi lensi? Tossa maassa. Tossa kiit. Viekää hiiliä. Täytyy katsoa, onko tolla. Mä menen auttaa. Ei mullakaan hiili. Ei kun on mulla... Mä annan sulla kaksi jää tähän. Joo, no ne ei oo kiire. Eikö? Tossa kaks. Mä vedän syylinkin, että mä haluisin... Juu. Mitä laittii vähän mulla aika vähän? Tossa, ota laittii 60. 60 jää tohon. Me kattais kyllä ehkä... ottaa johonkin sivulla päin, kun ne tulee kohta varmaan meidän selkään sit, niin... Mä oon menossa tohon myllyyn. Joo. Jos se oli meidän menosuunta, niin... Juu, sii päällä. Tos noin. Onks sun launchpadi? Joo. Osuttu kahteen. Osuttu kahteen, launchi. Ei vittu, mä en päässy sillä. Ne, joku 30. Ihan flessi. Ihan vitun flessi toi yks. Nokki. Mä hiilaan. Mä hiilaan. Mä hiilaan. Mä sain yhden maihin. Mä eliminoin jo yhden. No ei hetki. Oota. Mä oon mun tol... Etuun vetään. Se on siinä. Sillä on kultainen revi. Mä teen finisherin, osta vaan rauha. Mä olin taas vähän liian kriini. Juu, ei se haittaa. Vaan heitä siltä hyvää vitun sittii, tuo tänne sitä kam... Tossa on sulle tähtä, jos ei ollu. Ja nyt tuli se... Selkä. Tuliko? Tulee takki selkä. Okei. Okay. Rolleri vetää ylittä. Ottakaa vaan. Mä vedän metriin. Juu. Tää on sit mun ralli. Osuttu vähän se. Kippii 30 jotain, 40. Piikkaa. Mä smokkaan sen niiden meistä. Osu. Noin kohta hei. 40. Lisää 50. Mennään päälle vaan, päälle vaan. Sinne vaan vittu. Ihan flessi, super knock. Tää ei oo mun rolli. Nouskaa ylös. Noin. Tos noin. Toi on hiilannu. Crackeri. Crackeri siihen. Vedä yli. Hyvä. Mä otin sit hotswapi. Hotswap käytetty. Nokki, elmi, lähti. Selkä. Lähti. Vittu mä jää. Ala hiila, reva, self reva. Tää on kyllä vähän liikaa vittu myllyä. Pitääkö tää on savuaja? Mulle kuulaa. Mä en pysty lataa. Kenen tää? Kenen toi on? Miksi mä voi liikkua? Mitä täällä tapahtuu? Auta! Mä tuun revaa. Mulla on kultarevi. Sä nouset isoilla. Ylös. Oota. Ihan just nousit ylös. Tuli. Mitä hittoa täällä oikein tapahtuu? Mitä siellä tapahtuu? Siellä oli kolme semmoista black holea tapahtuneita. Ihan räkki! Tää on bani! Lähti! Vittu mikä kytki! Siellä oli niitä black holea, mitä pitäis kuinka paljon. Mulle katos peli jääde.
Mä mietin, kun mä ammuskelin, niin mitään ei kuulunut enää. Juu, ei. Siinä oli liikaa ei siinä. Mitään. No, te ehditte käydä nostaa. 7-6, edu! 7-7, 4-7, se on ihan paskana! Ihan paskana! Vittu, nyt siellä kärsii. Tulit väärään, kun meistä on kukkoille. Mihin se meni? Johonkin tänne. Tos noin, päällä. Superflash! Toinen squadi! Mä pistän sen granaattitapolla. Siika! Ja crack. Hyppää johonkin. Ei kun nyt vittu! Noin! Nyt vaan se mikä tiimi on siellä sitten. No Tevo, ei kun... Toi tuleekin tuo alue. Mä vetään revi. Ei, ei kannata. Tulee se juu, juu. Taka. Juu juu. Parempi toi on kai mitään kai. No niin. Mähän pistin kato rollerinkin. Koska tässä on sulle luuttia sitten. Juu. Ei kai tää niin paljon, jos se heti jonkun sen hiili tai jonkun siihen. Mä annan sulle yhden meri. Tos. Se on varmaan vielä tän pysyn oikeaa, et ne ei uskalla tulla tohon. Oletko mä tässä ulkopuolella vai mitä? Ihan sama. Mulla on 5 medkittiä, niin... Mä otan yhden. Mitä hätää? Anna mulle yksi. Joo. Tossa. Missä ne oli? Tossa on se boksi. Siinä on luuti. Mä menen vähän ylöspäin Wingerin kanssa. Tossahan se on. Ei kuteja yhtään. Joo, ei oo mullakaan. No nyt on. Ei oo vieläkään mitään. Tos noin. Tos noin. Mä otin noi evot tosta. Joo. Ota vaan. Päällä. Käkki. Kaks. Kiipeä katolle. Näettekö? Joo. 4-5. 4-5. 4-5. Kräkki. Onks se? Se on kräkätty siellä alhaalla. Hyvä. Lähti. Yks down. Mä imen sen laittiin. Mä otan siltä vähän hiilikkoa maan. Vai haluatko sä batteriita tossa? En mä tarvinnut. Mä tarvin. Onks syringe? Ei. Miss? Tuolla. Ja katolla. Juu, mä näen nyt. Toi on se keino, että mä littasin jo kertaalleen. Sillä on sitten joku sniper. Sniperi. Menee tonne päin. Karku, 4-5, eiku. Vittu, mä oon mun huonosti. 71 tehty. Nice. Se on ihan... Se on varmaan yksi. Onks syringe? Ei oo yhtään syringe. Okei. No mä voin heittää. Oota, mä katon tästä. Tossa on triki. PK. Kuka ottaa PK? Mä voin ottaa. Tossa on niitä. Missä niitä on? No, no siinä boksilla. Okei. Mä otin yhden. Armor melkein rikki. Se on kaksi. Mennäänkö me sinne vai? Joo. Ei niitä voi olla kaksi maksimissaan, se yksi puoli. Hyppäs karkuun. 4-5. Niitä on alas. 73 pää. Juu. Osuttu lisää. Mihin toi tunneli menee? Mä alas. Siis vittu. Mä menen toisesta päästä. En mä pääs. Mä menen. Joo. Vitun GG boys. Some motherfucking action boys. En mä ehtin edes PK:lla ampua. You are the Apex champions. Eikä tää mikään helpoimman pään matsi ollut. Ei ollut kyllä helpoin peli, mitä on käyty. Vettä kunnon meihän. Oh, teillä oli molemmilla 10.
melkein otettiin melkein puoli servua. Melkein. Hyvää settiä. Nyt tulis sieltä vihdoinkin. Sain back. Ei tullu mitään. Arvoahan nyt tullaan. Niin sieltä. This is your champion ja musta ruutu. Because he does champion ruutu kyllä. Mennäänkö heti tuonne? Joo. Joo joo. Ottakaa te vaikka ylä ja ala, niin mä voin mennä siihen viereiseen. Mä otan ton yläkentän tosta. Lakaa ilmassa. Joo, vähän. Mä otan ton katon tosta. Tuolla alhaallahan se kaksi. Ysi ysi heti. No niin. Sittenhän tähän peli on voitettu. Ja ylhäällä ei oo mitään, mä katon sen jo. Okei. Okay. Tuolla. See someone out there. West. Got an Evo shield here. Level 1. Täällä on tota jos juosettavia, niin. Mulla. Mulla on se, mitä tarvitsee. No mä otan sit sen. Tulee sua vastaan. Nokki, eikö? Tän finisseriä jo. Ihan lobi täällä. Noin on tossa, noin tossa yläkennässä. I didn't say I mended broken hearts. I said I ended them. Charging on my shields. Miss. Tuolla. Eh? Joo, meni sinne jo. Joo. Tässä talossa on kaas joku. Vittu mä jäin nyt, saatana. Ihan lovi. Ty? Mä menin sisälle hiila. Niin mäkin. Se ei oo juokse. Tulee ylös joku. Mä tuun auttaa. Kuoli. Noni, kaikki meni tankki toi. Hyvä. Se tuli nylkeillä päin. Tätä medkitin taas. Evo shield here, level 2. Tällikko medkittiä, eiku jaa. Energy ammo here. You got very little projectile gun. Tossa on kaks. Extended heavy magazine here, level 2. Juu. Noota.
respawn beacon. Healing. Watch my back. Etitään 99. Tässä on vähän energiaa. Täällä oli 99. Kaksi täkkiä. Tossa on lisää energiaa. Mä pingissä. Mä tuun hakke. Tää on sitä heviä. Tää täytyy se heviä. Tuo oli heviä tossa. Joo. Tossa pinnissä on. Eiku toi voltti. Kyllä ajaa taas joku autolla. Se oli voltti, mikä siinä oli, ja tossa on voltti ennen. Niin. Mut 99 jostain. Se on tuolla. Aa, takapoks, juu. Ja tossa on heavy. Tossakin. No niin, nice. Nyt pystyy taas pelaamaan. Nyt on. Eiköhän lähetä myllyttään taas 20 tyyppiä sit ihan. Mm. Mä oon pallo johon. Autolla, mutta ne kuuluu vittu kilosan takaan. Näitä, vois kattoo vielä nää biinsit. Mitä järkevä? Sotti poltti, jos joku muukin talaa. Ui vittu, kyllä kannatti tulla. Siinä on muuten mulle. Noi. Thank you, dear. Otetaanko mä kade? Droppi. Juu. Otetaan vaan. Thanks. Mä voisin ottaa itseasiassa sen. Mennäänkö mä kattoon tämmöstä tänne yleensä hyppää jotta. Joo. Mut joku kunnon reppu jostain on se vitun kova juttu. Mulla on harma. Okay. Ja kaikki aseen osa puuttuu 99. Vai et lipas mulla? Tää on tehdä itselläni reppu tosta. Mietin ihan samaa. Täällä on deadboxe. Mä vähän kurkkasin. Paljon energiaa. 99 tossa yhdessä. Kultainen sentinel. Pitäisikö vittu ottaa? Joo, ehkä mä otan pitkästä aikaa. Tuo menee auto. Mä teen ton... Itseasiassa joo, mä teen vielä ammoa. Aika reilustikin näkee. Voisin tehdä yhden patterin, kun mulla ei oo yhtään. Niin. Mulla on kaksi. Mä teen yhden patterin. Mä teen vielä toisella ja kuuli. Vittu, mä en ampunut pitkään aikaan snaippaa kunnolla. Katsotaan mitä tästä tulee, muuta kuin sanomista. Mihin päin? Where you want it?
melkein vasta ottavia näitä tossa. Joo. Eikö nää on avattu? Lyyko. Otetaanko palluun ja lennetään ettiin porukka? Joo. Joo. Me päivä mennä. Tonne jonnekin. Pitäisikö nyt toi keskellä päin? Oota hetki, mä lennään tähän. Tuo ammutaan, tuo päin. Joo! Näköjään siellä ei kuule vain jotain botteja taas käyn. Hei, suora S! Yks! Suora S! Juh, mä näin. Vähän yli. Octane piikitti. Juu, se on Octane. Se on crack 82 flessi. Se on super flessed. Nokker, elimi. Ennen meni. Se oli yksi. Varmaan tulossa kato reville päin. Ois toi mulle atatsit. Olipa ihana. Kiitos. Oikein loistava ystävä. Very kutsi. Täällä on näitä jos tarvii. Joo, mä voin ottaa. Toi mulla kittii. Tällaisin sieltsellä ja... Siitä sulla on niitäkin. Mennään myllyttä. Thank you, darling. I got you. Tos. Anyone need to pick me up? Hei vittu, se on tossa. Tosta ylös. Juu juu, se on täällä päin, pakko olla. Ei toi audio noin vituillaan voi olla. Niinku tässä jossain. Juu. Auto. Onko sulla ylös? Ei vissi. Ja mitä? Käytetään tota. Tänne. Tuo on portaali. Hyvä, kun tulis tosta puoletallista läpi. Se on se toinen pää. En mä tiiä. Ei vittu, sehän on mut... Ei ne oo alueella. Eri suunnassa toi koko alue. Niin on. Jos on boksi. Niin on, mut siis ne tappeli tuolla... Niinku... Talo! Talo! Talo, katto! Kräkki! Teille käyttää sun näköjään kaikki. Miss? Tossa jossain. Ihan kohta crackki. Ei vittu, niillä on haulikot. Ei. Siis muhi vittuu. Ota hiiliä vaan. Kerkeekö sä vetää sitä? Näin narr. Vittu jossain tossa, niin menin kahden eteen. Oh my god. Ei laittaa vittu tää oikeestaan. Eikö vittu, sehän on murkki toinen, voi helvetin perä. Mä haluun kyllä kattoo yhden läpälle, että kuolee, eikö toi vielä? Ja siihen souni, ei kai. Jotenkin tulee heti semmonen olo, että ei pysty pelaamaan tommosia fightteja, kun on Sentinelia ottanut kakkosaseksi. Se kysy kusi niin täydellisesti, kun mulla oli ihan vitu... Ihan vitu väärä positio. Menin kahden piipun eteen. Tos kun ois ollu se mastiffi, niin oh! Mä ois vaan levinnyt siihen.
spent gunpowder. Smells like victory. Reckless and full of risk. The black holes, relativity becomes relative. This is your champion. My legs are ready to go. Some assembly required. Toi on ottanut niinku jo 4 000 merkin tuolla uudella legendalla. I like the wind in my hair, bugs in my teeth, and long walks on a high cliff. Näkö tonne? Joo. Aika hakeankin aari. Vai tuleeks tänne ketään? En mä saa kontestia ainakaan. Mä haetan koko tönön täältä. Ei ku vittu tuleehan! Tulee täys tiimi! Meitä vittu tuli. Mä menen alas. Mä menen sit tähän isoon. Juu. Ei jumaa! Onks se sun päällä? No mä ajattelin, ettei ne tuu tähän alas, mutta tähän tuli yksi tyyppi. Joku on tässä mun kohdalla. Missä sä oot? En mä! Siis mä kuulen ziplinin äänen, mut mä en näe ketään. Ja mä kuolin niinku 0.02 sekuntia tai jotain sinne päin. Tää meni vahvasti. 0-0. Mm. Mä olin kyllä tunneli, sit kuuluu se ziplinen ääni. Sit ketään ei näy missään. Se on niinku koko ajan mun selän takana. Mä tein ampun varmaan päähän. Mun kill time oli niin lyhyt. Olipas kyllä tylyhyppi. Champion. Stay on me. I'm the jump master. No niin, suora alas. Joo. Hold on tight. It's time to drop, shock and rock. Ottakaa vaan omia tänään. Let's reposition here. Shall we head this way? We could check out here. Tossa jos joku haluaa palaa. Let's check Mozambique. Got a hop up here. Hammer point. En mä aika. Mihin vittuun mä etin sen kakkosen tää? Tos. Mulla ei sit vestiä pingokkaa kun näkyy. Joo, tossa. Joo. Tuottaa se ja sit voidaan mennä hakkeen. Tuolla.
Niin, joo, nyt mä näenkin niitä. Ja takaa. Tuolta tulee. Joo. Me ollaan kolmeen välissä. Se on tossa. Missä? Ja vielä ennen talo toi, missä me luutattiin aluksi. Tossa, kaksi tyyppiä. 14 tyyppiä. Joo, yksi tulee poikittain. Vittu, mä en osunut siihen. Pitäisikö melkein lähteä poispäin, niin tulee kohta tuolta sitten. Päällä. Tulee tänne päin nyt. Cracky bless, ihan nokki. Eka done. Silloin vi ihan yhden hitin päässä. Kävin elimiin yhden. Mun luoti täältä selkä. Juu niin, no, 28. Lähetään pois. Tän. Mä tarvii uuden. Sieltä. Hei, tulkaa. Joo, mä oon tuossa. Mä otan vaan jonkun hotswapin, jos täällä löytyy. No, voi vittu. Siinä, siellä sisällä. Tulos takas. Mä läisin hotsua. Ei nyt oo kyllä jo paljon. Pakko peleään. Nokki. Cracki. Ihan vitu flessi. Flessi. Ihan super flessi. Nyt mä menen vaan sisään. Ei vittu, tässä on kaksi elimi. 26. Lähtee nyt nokki. Mä otan tästä vaan nyt jonkun hoti. Joku poistu keskuudesta. Täällä. Joku mun takkaa. Mun takaa. Ei vittu mulle. Se on mun. Ota siitä uudet. Oliko siinä kaikki? En mä kerro. Mä pitää lakkaa, että joku kaikki aikaa juo. Täällä oli varmaan liikaa tilaa ääniä taas, kun tässä oli niin monta joukkoa. Että... Tiedätkö? Positiivista, eikä kanan mua. Got an Evo shield here, level 2. Give my shield a recharge. Give my shield a recharge. That's a light mag, hyvä, jos joku tarvii. Extended light magazine here, level 2. Ammo up. Joo. Light ammo here. Light ammo. Eihän se... Sit varmaan mitään muuta enää. Hemlocki, jos löytyy ykkösen tähtäintä, niin... Tai sitten jos löytyy wingmania, niin... Tossa on turbo muuten jollekin, jos käyttää energiaa. Mä muuten tarvisin sen. Juu. Mun toi devo meinaa. Joo, toski oli devo. Niin. Ei löydy vinkkuu. Mä craftaan tota... Ei mit! Hei! Juu, sulla tulee hakkeen. Tos. 17-22. Flessi. Ihan flessi. Nyt on flessi. Juu, niin on. Mun rolleri. Mä annan sulle coveria sille rollilla. Flessi, flessi. Jäi. 4-2 flessi. 5-6 flessi. 2 maissa. Niin on. 2 elimissä. Mihin vittuun mä lennän? Oo, mitä täällä tapahtuu? What? Mihin se yks meni? En tiiä. En tiiä. Jossain taka, taka, taka! Niin onkin. Flessi, flessi! Lähti. Hyvä. Yeah boy. Very nice. Pärinä pois. Täälläkin on. Ja 300 laittia. Se oli varautunut fighttaan puoli vuosituhatta toinen. Sillä oli muuten laittia. Sillä on laittia.
Hei, kato, siinä on vinkkuli. Nyt otetaan riskibisnes käyttää. Näin. Tossa on kakkonen nyt jollekin. Ei tarvita mitään R3-alaikkoja. Joo. No niin, let's fucking go! Jumalauta. Eiköhän 180 kuulaa Wingmanin ja loput Mastiffille. Wingman Mastiff. Let's go combo. Mult puuttuu sitten... Quick drive mieluummin, mutta jos ei löydy, niin... Kulpiersikin kelpaa. Eiks siinä pysty siinä... Tekeen Skullpiercingin siinä? Ai niin joo, joo. Pysty. Mut quick drive mä mieluummin haluan. Se on parempi. Joo. Tai mun pelityylillä parempi, kun mä osaan ampua koko ajan päähän. Ei osaa, liian hankalia vihollisia. Olisiko tossa? Siinähän se on. Yes, kiit. Vitun nätti homma. Hei, takaa! Hei! Takaa! Bloodhoundi! Takaa! Bloodhoundi ihan lovi. Ihan lovi. Älkää forsaikko. Mä kierrän. Ei. Tuu sun perässä, mutta häittää ton kaasun. Elviis! Elviis! 39 plessii. 5-2. 13. Nokki. Lähti. Mä hiilap. Täällä oli kaasumies ja kuoli. Onks siellä pressii, purppii? Ei. Okei. Mä menen Phoenixin vaan. Onks täällä batte? Ei oo oikein, ei oo oikein niin. Okei, no mä lataan pienille. Batteria? No ei mulla oo ollu. No, otas tuuta. Jep. Jaa, ei. Ei ku hei, nostaa. Juu. Kyy. Mulla on yksi set tänne. Saat sääkin. Tällaiset. Got a mobile respawn beacon here. Joo, ei ne tuu riittää. 300 Wingmanin kuulaa. Ehkä mä voisin suosella tiputtaa sitä yhdestäkin. No mä ottaa klutsiin tää mobile. Sit kun tää devikassa lingissä nostaa, niin... Mä se ottaa se vuotta, mulle tilaa. Eikä mä tiedä, onko se niin käytännöllinen. Onhan se. Siinä kestää, no siinä kestää niin kauan, mutta on se, jos tarvii levaimia saada loppuun. Niin. Siihen ihan. Vittu hyvä, että lentänyt alas. Tiedätkö sä, kun ziplainaa kaksi tohon kuiluun, niin toinen lentää Jordaniin. Onko se jäänyt syy? En mä tiedä, että vittu tää kuuluu ääniä joka suunnasta. Tähän kuulemma on vähän rikkinäiset nää peliäänet taas. Jos laittaa peliäänet liian kovalle, niin sä pystyt kuulemaan toiselta puolelta mappia äänet. Vittu, onks toi joku? Ei. On tossa joku sun kauttikin pöntö. Ei, siinähän on kauttikin. Onhan siinä. 3-5. Maissa. Tämmöinen viharisti. Joo, vittu. Se on jo maissa. Tuo on. 47. Kräkki. Se on ihan loomi. Juu, niin on. Tää muuta kun puskataan sitä yli vaan. Eiko? Nokki. Surprise, motherfucker. Rude dies, motherfucker. Mika on täällä. Mika on täällä. Täällä on pari tiimi. Toinen tiimi. Juu, mä tuun. Joku pommi taukee. Hei, varo. Mitä täällä tapahtuu? Nokki! Plessi! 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 Nokki! Viimeinen ylhäällä! Kräkki! Paskana! Lähti! Ulos! Ei se sillä lailla mennä. Mun piti oikein sinne hetki aikaa seurata sulle tähtäimellä sitä. Mulla oli yksi kuti sinne jäljellä ja joonaan.
ammuskeli sen. Mut sä ei pelastettu. Mulla oli aika kuumattava tilanne, kun ne tuli tosta kaksi äijää tosta ovesta, niin mä vaan heinin sen mun ultin siihen, että ne jäi siihen jumiin ja mä lähdin hiilaan tonne. Sehän meni ihan hyvin. Meni. Tomputettiin. Siis ne heitti taas sen tähden. Pohjassa. Mä pelasin tätä High Skill Gamesia. Tap, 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 tap. Hei! Alhaalla! On! Jengi! Pakko olla! Juu! Täällä on katto! Vittu! Vittula väki! Se on naissa! Hyvä te! Hyvä te! Hyvä te! Hyvä meidän joukkue! Se oli ihan vitu likki. Vittu, kun mä otin ne kaks kampaa vastaan ennen kuin myllyä saa. Kräkki. Se on siinä. Ulos. Mä otan sut ylös. Jop. Se oli hieno ilmasta devotionilla knoppia. Nice. Vittuhan mä nyt tota voi heittää. Onks siellä jollain digissi? Mä tarvin toisen digi. Ei oo. Okay. No mitä tää nyt kanselaa mun batterilla kaiken aikaa? Jää täällä enää yks kuori. Nice. Mihin mä lähetään? Vittu kai se on vaan tuolta kautta mentävä. Vikan squadin luo. Jep. Vittu, mulla on yks batteri. Jumalauta, on ollut tiukka peli. Hei, mä voin heittää. Mulla on näköjään 6. Okei, mä voisin ottaa. Missä niitä on? Mulla on 3 Phoenixia. Mä otan yhden. Mulla ei yhtäkään. Phoenixi vai? Juu. Kohotte väälle. Tarviiks sä jotain vielä? Mulla on 3 batsia, tää on ihan jees. No nyt on ihan hyvä. Juu. Vikaa mulla itellä ainakin. Not too far from ring. Got 10. No niin. Let's fucking go. Yes. This is it, boys. Ei vittu. Ei vittu, mä oon jumissa siinä. Paska pierä. Jumalauta. Se on tossa talon sisällä. Tuo noin. Toi noin. Jotenkin vähän arvaa sieltä tossa noin kaasa. Lauta mikä. Aina. Nyt on kuule paybacki se motherfucking bitch. Jep. Onks edelleen siellä vai? On joo. Okei. Okay. Mä vaihdan näin päin, niin mä näenkin jotain. Tuu piikkaan saatu. Onko se yksi? Ei oo. Joku piikkaa tosta talon kulmasta. Tos noin. 4-5. Nyt se piikkaa sieltä talosta. Kolme kasi. 20 tehty tuolla. Joka on tullut vahva. Mä flussaan to. Mulla on toi mun ulti. Heittää se. Pitäisikö vaan heittää se tai sitä näin laatittaa? Mä laitan rolli yli. Mä tuhoon niitten ove. Hei! Kuka toi laitto? Ne menee tonne ylöspäin. Mä vedän chipin niitä selkään. Se on tossa. Juu, mä vedän chipin selkään. Vittu, ootko tosis? Meni vittuun noitten kannujen kanssa. Yks, kaustikki maissa. Seitän kanssa, krökkki. Nokki, elimi, lähti. Joo.
Se oli ihan hyvä hämäys se kaustikin trapit siinä, kun se kaustikki tuli hakemaan sua ja mä en pääsin sen selkään. Mm-hmm. Oli ihan hyvä. You are the Apex Champions. Siinä oli taas ihan hyvä. Oli. 23 taas. Drop second rock vittu. Sinne vaan. Joka pelissä melkein puolet serveriä. Se on kun tiiminä on violent speed ja momentumi, niin miten sä voit olettaa? Tupla V on kovan. Hei, PRB. Näitä. Pelata johonkin tuohon 8-9 asti. Mä lopetan valinnan 8 itä. Siihen asti mun voin. Jahas. Jonttu koittaa vähän tökkiä tuolla kevillä näköjään. Mitäs muuta? Revenanttia pitäis pelaa. Okei, laitetaan vaan. Yes, let's go. Revenantti Inc. Mä varmaan osaa pelaa tällä kun ihan kauhean monta matsia. Paitsi että kaikista hienoin Cowberry on tullut tällä legendalla. Täällä voi heittää pitkän matkan eteen ja kun se tippuu, niin sehän pohauttaa heti kympillä, niin sillä nokki elimi. Kobe! Rip. This is your champion. Champions Guan. Jälleen kerran. Kyllä. Back to back champion, motherfucker. No. Otan tuonne. Mikä toi tossa? Joo. Alapuolella heti. No mä noin tohon. Shall we head this way, darlings? A lot to get lost. Mä sain ihan ok aset. Mistä täällä on vihu? Mä en tiedä, tuliks tänne. Kaattelen, niin joku tulee. Tullut, mutta... Joo, saako kantaa? Kiitti. Thank you. Tossa on flappis, jos joku haluaa palaa. Tossa on myös mustikka, jos mä väärin nähnyt. Mä pelvisin double tapit. Hei, tossa on 4 syrreä. Ottakaa joku. Tossa on se. Missä? Kiitti. Juu, näin. Iso tyy. Tossa on lisää syrreä. Harmaa. Hei, täällä on kakkosen leivit. Löytäkää wingmanin, niin mä oon very happy man. Tossa on yksi patteli, mulla on jo kaksi patteli. No voittaa jo. Takaa joku. Tossa on pinkku. Miss? Joo, mä tuun hakki. Tuolla on liivit. Menee hakee vihollinen.
onko se vihollinen vai? Okei. Suos snaipattia sieltä päädystä. Tulee levittää tosta toisella puolella. Nousi. Mitä? Niin no. Mulla on jo. Mulla on kolmas se liivi. Ei, jalan tulee Renekelle jo. Aha. Joo. Aata. Tulee täältä. Kaikki. Kaikki. Levitti. 48. Ihan lovi. Mä menen hakee hotswapin. Mis menee? Tos ovella. No, sieltä aloilla päin. Ja yks tos suoraan edes välissä. No vittu kun mä en osaa käyttää tätä legendaa. 4-5. Miten mä en osunut noita? Se yks on tässä lähellä. Niin no. Saiks se? Nice. Another squad. Toinen squad. Neli viis crack. Urpet ihan just rikki sille. Mä, miss mä oon? Nyt tapahtuu vähän liikaa. Mä en enää osaa hahmottaa ketä vastaan mun pitäis tapella. En mä tiedä vittu, täällä on, täällä on, täällä on nyt ihan vitusti liikaa. Täällä on pari tiimiä, se pakko olla. Mä hiilo. Mä en tiedä vittu mihin mä en ammun enää, ketä. Juu, mulla on sama ongelma. Mä nyt lähdin vähän niinku karkuun. Mä lähden Joonan suuntaan takaisin. Täällä on, mä sain täältä kaksi tyyppiä knokkiin täällä rannasta. Täällä on vika vielä. Tulos. Nostaa. Ette nopeeta. Nostaa sitä takana. Vittu, mulla loppu kuulaa! Fuck! En mä kerinny. Ja mä ammuin väärää tyyppiä. Tossa on blokkaa ove. Ja hiilaa. Tää vika hiilaa täällä. Vika on hiilannut jo. Hiilas. Sulla on kultane. En joo. Mä tiedä, liian kaoottista. Niin. Siinä oli niinku, mä oltiin niin pinserissä. Mulla meni ainakin siinä keskiosassa paittiin ihan hahmotus, mitä mun pitäisi tehdä. Siinä vaan pyörii vihollisia joka suunnassa. Tuo oli kyllä liian riskialtis kompo, mikä mulla oli Wingman ja Mastiff. Se voi olla jompikumpi, mutta ei kumpikin yhtä aikaa. Älä nyt, mulla oli viime pelissä, mikä vaihettiin, niin kumpikin. Se on hyvä kompa, se on vaan... Ai niin, nyt mä en ota tuota. Mä pelasin toivospelin, niin back to bangalla. Toi oikeesti toi. Saanko mäkin toivoa sulle hahmo? Käytä pisteitä. Käytä pisteitä. Silleen niitä saa. Jonttu, jos sä tulis heittämään kaasua mun naaman eteen, niin sit mentäis kyllä henkilökohtaisuuksiin. Sit käy niinku sinne yhdessä matsissa, mä en muista oliks sä mukana, mutta Koks oli pistettyä bannerille. Sit mä näen, kun Kaustikin heittää kolme kannua taloon, niin siinä vaiheessa se meni niinku henkilökohtaiseksi touhu. Se Kaustikin tiristetään. No more guns, motherfucker. Real men use iron sights. Ja se on tuo paita. Ai joo. Mä käytän kaikki ne mulle. Oh no, meinaatko käyttää? Why at time? Toikin on vähän ihmeellinen, ku mä en tiedä. Mennäänkö tohon? No, laitetaan rolliin sit mainosta. No. Mikä on valmiina? Me ollaan kohta... Joo. No, no. Mä otan tosta pyöriä. No, no, ota sä toi vasena. Oi. Joo. Mitä tää tarkoittaa, Alpe? Onks sä ollut katsomassa vai?
You have a lot of points. 120 tonnia noin oli. Pitää liimiä auki. Mä oon se salainen katseli. Salainen ihailija. Oh my god. Mä oon miettinyt, saaks tolle Twitchissä, jos se kanava on joku semmonen pienempi, saaks sen nopeutta pisteri, kun mä oon kattonut joku... Sitä voi kustomoida. Tässä jossain on ykkösen scope. Mä käyn hakeen sen. Silläkin on mulle vaavittu joku yli 100 pistettä ja mä oon sit kummiskin kattonut enemmän yli 10 minuuttia. Se voi kustomoida. Kaiken voi. Mylly tuo. Joo. Saatko nähdä tää tosi hauskaa? Totta. Suora ajassakin on joku. Kaikki meni kyllä ohi. No sekin on aika hauskaa. Tuu katolla se on. Jonkun verran. I am coming. Vittu mä vuhtaan. Joo. Kaksitoista, 19. Mitä pari tiimiä? Oh. Mihin aitaan mä näin tuulataan mun? Se meni kai maahan. Joo, siellä joku ampuu sitä. Mennään vittu sinne. Mennään vaan. Mitä täällä on vieläkin yksi? Mä oon tuolla. Juu, mä tuun. Mä revaan. Okei, riittänyt rangella saa. Mä sain se. Hyvä. Hyvä. Joo, siellä oli taas muutama tiimi. Mä ajattelin, että se joku yksi. Tossa on joku yksi meri, jos tarvii hiili. Toi Octane kyllä tekenaa nykyään niin nopeeta. Täytyis kyllä tulla putkiin vielä nopeammin. Vielä nopeammin. Vielä. Niin, älä nyt viitti, että on nopea vielä ollenkaan. Tässä pitäis olla semmonen, että kun sulla menee... Hei, turpa! Jollakin. Mainin, niin se joo. Silleen sekunnin täytä. Sun passiivinen on semmonen, että sä saat meditin koko ajan aktivoitua itsellesi. Se on semmonen, että sua ei voi tappaa. Se legenaa nopeammin kuin mitä luodit. Tulee suku. Hei, otetaan toi kaare ja lähdetään myllyyn. Joo. Meidän pitäis tehdä joku semmonen pelimoodi tähän, joku eventti, missä jokaisen hahmon skillit tulis niinku super-opeiksi. Silleen joku Pathfinderin liani niin pysyt ampuu sen mapin toiselle puolelle ja heittää sen tein kunnostingin. Tarviiks tän craftaa päkiä? Tässä on tää craftausmästäkin. Mä tälvisin, en mä päkiä tälvi, mä tälvisin heviä. Okei. Okay. Mulla ei oo niitä tarpeen. Ei mulla oo kyllä heviä onka. Mulla on 30 heviä. No ehkä mulla sit vois olla sulla antaa vähän. Ota tosta 18. Heavy ammo here. Kiitos. No mulla on... Anteliosta. On. No hei, siinä oli kaikki mun ekstra. Mä craftaan vaan tästä lisää itselleni. Saan kato tohon havokkiinkin samalla kuten ja se haittaa yhtään. Hetkonen, mitäs tässä nyt näin taas tapahtuu, että mulla on Eeva ja Pingmani? Let's push this thing to high speed. Buckle up. Hajoit tuolla joku. Here's a pick me up. Let's go! Ei! Get up!
Mä pääsen kyytiin. En mä pääse siihen ikinä. Koita nyt. Sanokaa heti kun näette vihon. Let's törf them. Ajetaan vaan sua tää taistelun keskellä. Joo joo. Mä pidän mun ultia kädessä. Hei, ammutaan jo. Hiehän ne. Helkyt. Se on vissiin spangi. Se laittaa sen minikanisen. Joo. Mä heitän rollerin just sieltä köyhä. Nelviis! Joo, kukka erää mua tosta kyljestä. Mä smoukkaan sen kyllä. Joo, ei mullakaan heviä. Joo, no sä oot nyt ihan suisessa. Toinen tiimi taisi tulla siihen. Mulla ei oo heavy kuulaa, kun mä annoin sulle mun varakuula. Joo, ne on tos ees. Mulla on Joona. Hei, nyt niitä hevejä. No tossa on tota vähän. Kolme heviä. Vittu. Vaan väki. Ja toi piimaa vittu. Tahtanaa. Mä tuun puskeen sun kanssa. Vitun perfee. Se on lovi kylmä. Mä smokkaan sen vitun beamerin. Mä vedän medkitin. Mennäänkö tuolta ylhäältä? Ei, mä lähdin jo alas. No mä tuun sieltä jo tapauksessa. Vittu, mitään muuta kuin tuplavee tää raivumiin, niin kyllä tää tästä menee. 130! Nokki! Oi vitun beameri nyt vittu ihan oikeesti. Jeesus sen. Oi vittu, mikä helvet? Vittu nyt saatana. Crack! Se yksi yritti tulla sieltä. Se on siellä katolla. Mitä? Se on tuo katolla. Yksi. Sä oot tehty vähän ammuttuista, niin mä voin muuttaa sitä koneksilta. Okei, mä tulin ylös. Tossa. Lähti karkuun. Meni sisälle. Kuka tarvii heviä? Tossa on 55, mä kerkäsin jonkaan. Mä otan. En kerni ottaa oikein mitään tähteellistä. Mennään vaan. Joo. Älä mene siitä. Toi on ihan vitun epäsuotuisa, ne bunkkeroituu siinä. Mennään tänne. No niin, täältä. Älä tuu väli, älä tuu väli, älä tuu väli. No, ne olisivat aika hyvät lämät noissa.
jonkun verran tehty taas. Mä siihen se masti kädessä. Joo. Viis, viis. Cracker. Mä hiilaan yhä. Mulla ei oo hiileä enempää. Yks maissa, yks maissa. Mä tarvin hiiliä. Vittu, et mä aloin buffaa HC-sti noit sotteja tossa viimein. Hyvää päivää, mutta hyvä tee. Hyvä tee! Vittu, kun mä vielä jättää sen eroon tosta haulikosta. Ehkä mä ehdin luuttoa ikinä mitään. Ei mulla taas kudit lopussa, no ei voi mitään. Mulla on 240 wingmanille, mä voin jakaa sen vähän. Sen täs vaihettuu se maski. You're gonna have to move at my speed to make the next ring. Pääseekö tästä? Ei. Healing. Ei tietenkään pääse. Ois liian helppoa. Mun on pakko vetää tää ventit. Ja nyt sit tää mun viimeinen. Mä voin jakaa. Nyt loppu hiilit. Okei. Okay. Yks medi ei matkalle. Älä vedä ennen kuin on pakko. Missä? Eiku jaa tossa. Se on tunneli. Ja tossa on energiaa heitetty maahan. Joo. Kiitos. Hyvin tilauksesta taas. Mä vedän tää. Mikä on sieltä tilanne? Mulla on 5 pientä. 9 pientä, siinä kaikki. Pientä. 2 Phoenixia. Se on sininen reppu ja se ei vielä ollu. 700 bakteria. Okei, kuka otti heviä? Tossa. Mä voin ottaa. Kiitos. Hämpä. Kun mulla on wingman, niin siinä ei tarvita 5000 miljoonaa kuulua. Tässä on energiaa. Joku jengi on muuten myllyttänyt tän läpi, kun tänne on vaan heitetty tätä hyvää kamaa. Auto yläpuoli. Juu. Mennään tosta sisään. Eiks vaan? Täällä on heviä lisää. Tossa pinissä on heviä. Ja 14 sekkaa sit vaan kovaa jojo. Noin. Niille on kautta. Nyt on ihan hyvä tilanne. Tossa. Joo. Kaks tiimiä eka. Aha. Jep. Eli yksi blessi. Katolla. Yks maissa. Mun rolli. Ei, mä oon maissa. Niin on sekin, joka sua tuli hakkee. No, hyvä. Mä otan siltä kultasen. Mä hiilaan areaa. Mä kuolen muuten itekin. Come on! Ei jumalauta! Tää tekee niin paljon damaa. Mitä vittua? Hieno homma. Eikö sä nostaa? En tii. Ei jumalauta! Siis mitä? Onks tota buffattu tota ring damakea? Joo, mun mielestä sitä buffattiin. Jossain. Hotfixissä vähän. Mitä vittua? Mä oon ihan perhe. Nehän laski sitä tähän seasonin alkuun. Mut sit ne nosti sitä taas. Hmm. Jostain syystä.
on se nyt pärkänä. Ei parane jäädä area fightaan. Mulla on kyllä kultainen. Mä ajattelin, että kyllä mä kerkeen hiilaan tää. Mut se tekee niin vitu rankkaa damakea, ettei sitä kerkeen hiilaankaan. Hieman ympäri. Mitä tää on? Voi lähtetään mun viimeinen peli. Joo. Mä ite voi hetken vielä jatkaa. Lopettamme sitten. Mun huomenna tulla sitten. Ei oo. I came here to party. Let's rock. Come on, little mutie. Tästä on mehtä maistu. Hyvällähän tää on maistu. Tai ainakin silloin, kun pelaa trioon. Etke nyt oli ihan ok alkuun. Oikeastaan Etke ei ollut koskaan hyvä. This is your champion. Se oli se pieni hetki siis sen nelosella, milloin SPM oli jotenkin rikki. Sen takia se tuntui hyvältä. Ja KC vähän oli myös semmonen, että... Here's a good spot to touch down. Joo. Mä menen Gardeni. Tuntuu enää mitenkään hyvältä. Sen jälkeen et pääse enää pelaamaan. Vittu. Tässä on vittu joku kolme joukkoa, että myllyttää toisiaan, mä en vittu kardellissa. Joo, mulla on L-Stadi, missä nolla kutia. On ne. Ei, tossa on Eeva. Noni. Noni. Joko se soi se vittu yhdessä? Mä menen sinne. Ja sama. On siinä. Siitä hotswappia takas siihen. Nätti! Oi vittu, oli nätti. Joo, tiiä. Mulla on vaan 6 kutia enää, että... Siellä kaksi äijää äärysyy sillä vastassa, niin... Nouset, niin animaation aikana sä oot kuollu jo. Ei mitään, hyvä yri. Hyvä yri. Nice try. Kyllä mä tähän All aboard the off train. Today will be our day. Fight Rika. If you can't keep up, you're straight out of luck. Täytyy kyllä itsekin käydä työstään kohta jotain safkaa. Illaks valmiiks ne. This is your champion. Medea, all good for me. Hey, I'm the jump master. Ready up. Mihin mennä? Hey, buddy. Donna. Heard that.
Heard that. Meillä on kuule full diamond teamia. Oh shit. Shine bright like a diamond. Komento. Usko, toi ottaa vittu irti musta. Ei. Kaks scouttia, peli on hävitty. Looks like that area has been compromised. Where? Hosti pingiin siis. Joku tuli autolla. Juu. Se on mun päällä. Mulla ei liiviikä. No hit rek! Siis nyt on no hit rekisteri ihan varma. Se oli ihan keskellä mun ruutuu. Ihan keskellä toi vitu robotti. Ei yksikään kuulaa josu. Mitä vittua? Okei, okay, pistä suora tirti. Mitä vitun paskaa toi Eva oikein on? Hyvää päivää. Oh my god. Next level kuraa. Mä käyn nostos tonne. Joo. Joo, mä lähden. Nyt tuli niinku... Oh my god, yes. No moi. Joo, katsellaan. Moi moi. Moro. Se oli ihan keskellä ovien väliä. Mun tähtäin on ihan keskellä sitä ovien väliä. Ja yksikön ei rekisteri, ei yksikäs shotti. Ehkä se oli reikiä. No vittu, kyllä on aika monta reikä. Ei saatana. Joo. Nyt mä taas muistan minkä takia mä en ite pelaa Eva 7 no rekisteriin. Ei tässä pelissä oo kuin yksi haulikko ja se on mastiffi tai peacekeeper, jos sä tuo tuuri. Kolmessa pelissä äsken tossa. Mä käyn hakee jäämiä, mutta ei täällä oo vittu edes jäämiä. Okei. Okay. Mä löysin kaksi osetta. Yes. Mä lähden tulee. Palaa. No. Jäikö kaikki? Tai se jäädä. Hyvä. Paljon ne oikeesti vaatii tuota kuntia. Mä ettei vaan muskelin ties kuinka. Ei, tule lisää. Mä oon ihan pitu lopi. Panot. Se on niinku jossain tuo ylhäällä. Mulla ei sitä yhtään sieltä. Se on lit. Vittu! Vittu mä oon mun huono. Ei. En mä saa enää... No ei siinä muuta kustiin. Mulla oli koko ajan toi sama syklä tässä hiirimatolla ensi loppukesken. Uffista. Olipa huono lähtö. Ei mä voisin lopettaa, mutta etsiä joku kolmannen tänne.
Älä nyt, yksi vie. Kuuluisa yksi vie tunnin päästä. Perkele! No. Ei mitään, kiitti peleistä. Jees, huomiseen. Täytyy tulla vähän aikaisemmin sitten. Joo. Ajalla ei ole niin väliä. Monen aikaa sä ite oot täällä. Silloin kun herää, ei tässä nyt mitään ihmeellistä. Joo. Täytyy nyt enemmän tätä ruveta taas pelailemaan, ettei oo sillä niitä pari kuukautta. Kauan kanssa mun se. En mä tiedä. Ja silloin kun sä laitat jotain viestiä tässä on. No siis kuussa. Siitä on hetki aika. Joo, katsotaan. Mites kiitti näistä? Olihan tossa tosi hyviä myllyjä ja puolen serveri tuhoamisia. Parinkin ottaa ja sai hyviä tsemppioneja. Mm. Varsinkin tonne tässä ihan mukavat mapissa. Niin. Joo. Se on mor. Se on moi moi. The heart of victory is in the squad. See, I can say something nice. You're welcome. Hello, hello. Hello. I'm trying out a different mouse. So. Alright, alright. We'll see. I've done a couple games, so. I've had a few decent games already. Nice. I'm gonna, like, maybe play for half an hour or an hour more. Yeah, that's cool. Yona and Alu just left, so. I need to go do food soon. Yeah, so I'll be having food soon, so. Am I upstairs? I have shoot one. Arc start out! Enemy down. Blue crack! Killed me. Down, straight thirst me. This one. Straight thirst me. Sorry. I had no shield and an Evo 7. I had blue R99. Havoc. Oh, that's nothing. I don't know so much. Do you wanna play ranking? Yeah, sure. It's kind of a less sweatness. Yeah, it's cool. I really don't care. I mostly do ranks, but it's just like been play a bit of casual or something. Introducing your champion. I like the wind in my hair, bogs in my teeth, and long walks off a high cliff. Do I get a good feeling about this area? Over for you. Oh, I'm not leaving. Quit your whinging and fight. You listen to me, it's over. Enough landing around, we drop him. Where are we going? Let's explore this way. I don't know. Where are we going? Explore this way. Is this your friend? Join, yeah. Yeah. Oh no, I got a
Mastiff. Jesus. I can take it. I like it. Well, that's all I got, so. Let's see. I don't know, I just never really used it. Well, if you drop it. Make so sure I know that it. I know that it's good, but it just feels like I do no damage. How about this one? One burst to break the shield. Hemlock. Another to break the man. Yeah. Oh, I'll get that wingman. I'll drop this. Okay. For you. Next ring's far. Mastiff here. I need it. Yeah, I need. I've kitted up Hemlock. Oh, sorry. I'm using a wing now. Like, Hemlock here, Hemlock. A magazine. Heavy ammo shots here. For it. Heavy ammo here. I need it. Yeah. Attention. There is a oh, yeah, west. New kill leader. I'm glad that guy pinged the wing because it has the good skin, like the good iron sights. Energy I don't have here. It. So. Got an extended energy mag here, level 2. A lot of energies around. There was just wall. No, there's med for you. Med here. And there's Havoc. Oh, I might. You keeping it? Do you wanna take the. There's Long and yeah. There's Havoc. And yeah, there's a Havoc. You don't have West, by the way. Yeah, yeah I remember there's one in the room where the blue was. Alright. Here's also one. Got I'm just grabbing all here. This energy, am I? Optics here. Close range. Always better than iron sights. Two syringes. Syringe here. I still don't have a backpack. Well, fight people. Whew. Scuffed loot. Yeah. Gonna have a look around here if there's like yeah, now we're talking. R301 here. 301 there. A blue shield. Got an Evo shield here. Level yeah. 2. I could use that. Need a backpack. A pink one, I should see one. Level 1. Optics here. Close range. There you go, he had one. I can use that. A rev in front. There was a revive ahead. Got a hop up here. Turbo another turbo. Jesus. No. I have R99 now ready set. And a mask for closer engage. Yeah, I got a wing mount. I almost had 4,000 damage yesterday with a wingman. 3,700 something. I've been trying to get my 4k damage spread up. That's why I've been in casuals a lot. But it's just, I feel like it's so hard on this map. Oh yeah, diggies. Oh, you can. What, do you? No. You give it. No. You have it. I don't want it. No, I don't want it. You don't want it? Okay. I know. For sure, then. I don't like it on the wingman, to be honest. I really like it so I can see what I'm shooting. Yeah, exactly, yeah. That's why I wanted to give it you. Car? Don't know direction. Ahead? Car somewhere. Ahead? Might be something this way.
Blue shields. My god, he just hit every shot. I forgot how low I was. 42, 14. Oh, he's shit. He just stuck the res on me. I need to heal up. Can smoke soon. Loading up. There's a portal. Four. 36. One rotating far. Let's take this on the other side. Cracked. I hit him 90. Blast. Super blast. Cracked. Blast. Like real low. Real low. One behind you. Knocked it behind you. Oh, fuck! It had shields up. Oh, the zone got me. Yeah, but they had already shielded up. He might die to the zone. No, he won't. He's not gonna die to the zone. That's my fault. If I was like 2 meters closer, the shotgun damage would have been okay. I only had. I took way too much damage at the start. Or if I just had a wingman for that sort of fight. It was too far for that Mastiff. Mm. Or some other, like Walt the Beeman. Oh well. Nothing like cold steel. We have no choice but to win. An interfered a match by loser. That skin's so nice. Drag. Bro, the skins in this game are so nice. This is your champion. Let's make a choice. Target spotted. Moving up. All right. Let's go. Ooh, I'll go here. Let's check out this area. There's team coming on the left side. Fuck, I'm gonna lose this one. Yep. One shot. I hit down him. Where? Nice. I need ammo. I'm gonna push in. I have no ammo. I'm pushing. I think it's going for the banner. I don't know. Yeah, it is. Right over here. Crack, blessed, super blessed. Nice. Nice. That was I think that was a champion. Yeah, it was. Oh, nice. I'm set. I don't know if someone wants to snipe, but I don't. Level 3. Healing.
Watch my back. Extended heaven. Massive here. Shotgun bolt here. Level one. Need to recharge my shields. Dibs. Mid. Back here. Take the right road. Yeah, I'll be taking this one. Need to recharge my shields. Extended heavy mag here. Level two. Ammo up. Extended heavy mag here. Level two. Oh, I think people are fighting. Healing. Watch my back. Let's go this way. If you find cool shotgun bolt and all light weapon attached, ping. I have no kit, but let's go. Attention. In a shit west. New kill leader. Watch your six. I need a wingman. Gotta hop up here. There's a looks like this area's been compromised. Let's just go. We can steal their loot. Yeah. Thank you. I need energy ammo. Listen up, the ring be closing in 1 minute. Step barrel stabilizer here. Level 2. I'll set you by yourself. Right here? There you go. Hostile. Danger. Yeah, yeah, yeah. Can you like back out of it? Crack so flash, super flash. Ring ain't close. Okay. So crack two? Crack two, one flash. Two flash. Come in. Oh. E down below. Mm-hmm. Okay, knock down. First. Down to target. Beamed it. Beamed one. Crack. Flash. Super flash. Flash. Knock two. Knock two. My side. Down. I'm gonna thirst, pardon me. One at the elevator, dead. Nice. Alright, they had that just, I want it. Good shit. Gold center. More. He's blue. Correct, flesh. 1 HP, hit him 40. Oh my god, he's so low. They're so here. Low. Yeah, keep him there. Keep him there. I'm pushing him up. They have to move up. Going down. Knock one. Beaming. Knock it. Good job. One up. One is up. Just giving my shields a recharge. Patching myself up. Giving my shields a recharge. Might get banners. The guy with the upstairs. Let's go flush the guy. Shield battery here. Get in the car. No. No. Energy ammo here. Someone drive. Hitching a ride. Let's get moving. I wanna shoot. Quit your wings and then fight. Shoot. Alright.
banding. Banding. Yeah. Just come. Let's push. Yeah, I'm doing push the it, push it. Doing the port for you. Cracked one. I can't cracked see. One. Cracked another. Knocked one. Yeah, beamed it. Totally beamed. It's down. Behind us as well. We can get the fight. One here. One here. Beaming. Cracked. Blessed. Knocked. Down. One's for sure. Done. One behind. Go there, or no? Area. There's an ultimate accelerant. Let's just go. Yeah. Where's the car? Oh, we did. Right? Ditched it. Yeah. I only have meds, so gonna push in for a. How many kills you have? 7. I have 1 with 3 assists. One ahead. One ahead. One ahead. Healing. Two teams. Gonna say hello. Let's go. Oh yeah, let's get beams on beams. Ring's not close. Hustle up. One here. Attention. Near me, jump down. Jumping is still down. Where's he gone? I don't know. Pop this syringe, I assume. 30D. End of one pump. Something. I'm using a syringe. 40. 60. Soon crack. Soon crack. Let's push it. My shields are recharged. Nice. That's the horizon down. Nice. There's a crossfire from over there. Knock one. Don't go. Don't go. Don't go. It's too bad to end in the same disco. We can impinge it. Yeah, you're good. Yep. Soon crack. No, crack. Float the way. I'm rezzing. Wait, no. Oh, no. Knock one. Enemy. One blue. Rolling. Right. I'm healing up. My roll. Oh, he just ran in with an R99. I can't fucking see it. What the fuck? 60, motherfucking shit. Fuck off, brother. Oh my fucking god, what the f- How many fucking teams there is? Jesus. Alright, turtle formation, here we go. Try and get risen. Yep, I'm trying. Trying real hard. Let's go! Let's fucking go, boys! I haven't reloaded my guns. They're not pushing. Get lifeline first. Hold tight. I got your back. Ring's moving. Hustle up. We're gonna die. So. I might have a portal. Yeah, I do. Nice. Get it. No, I've been sniped. Oh, yeah.
I'm just gonna wait it out. Oh yeah, I've lost my portal. Yeah. Okay. Let's go! Time for some clutching. I only have... I have no meds, so... You have meds only? No, I have none. I just have shields. Oh, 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 okay. That's brutal. Yeah. We need to go this way. I'm gonna go down. Yeah. That's cool. Low flank, you get me. I dropped one med. Cheers. Okay, oh, I only have meds now. So, I need to go. Crack some. I'm down. Fucking wanking. Ring campers. Either not. I can't get him. No way. I have no syringes. I only got meds. I have no syringes as well. Can you portal us? Oh no, you. No, no, because we used oh, it. Oh yeah, oh so. Yeah, yeah. I remember. I'm gonna have to go out fighting here. Or then just run. Frag up. Banner later. I don't know. Need to recharge my shields. There's a lot of heals in my box. Meds. Well tested. Yeah, no, there's nothing I could have done. Okay. Yeah. Literally nothing. I just sat there with caustic. Yeah. Jeez. It was some brutal mayhem. Yeah. It sucked. Ranking up, ready for the next one. It was pretty much we on a throttle. Oh, I can get a new legend. It's either Watson or Crypto, and I don't know which one. I don't know. They're both kind of rankish legends. I wouldn't play them. That's the thing. Like, I'm just a wraith one trick. It's like no one else I like find fun. I only play these individualists like Bangalore, Wraith, Octane, Pathfinder, like anything that can move and play like huge gamings. I don't like slow pacing and yeah, neither camping do I. In the that's houses, why I'm like, so that's why I don't play Watson or other cryptos. EDC. I mean, I guess I could get Octane, but he's just useless. Octane he's just fast. He's just fast. Octane is kind of fun, even in ranked. Someone is trying to, like those rats, you know, that are just in some corner alone. You know, you can just chase and squeeze them out. And it also has passive regen, so you don't need to carry those syringe amounts, just meds. I got Crypto because Intel wins games. That's true also. Do I have any of your stuff? No, I don't. Alright, let's go. Maybe one or two games, depends on the length of the game. Yeah, that's fine, yeah. Then I go do some chicken risotto. Ooh. I'm having chicken as well. I'm having chicken, rice, and like chorizo and stuff. It's my favorite basic food dishing, like on the weeks. It lasts for like 2 or 3 days. And yeah. It tastes good. Oh yeah, smells like I should victory. Maybe write savants that I'm only playing.
one or two. Zero kills. Ah, yes. Yeah. This is your champion. I'm quick, and I'll finish this. Stay on me. I'm the jump master. So, where we want it? I don't know. He's here. Hit the chest. We're dropping hot. Is there many teams coming? Or no? Not this way. People are going over that way. Yeah, we're good here. Huh? Yeah. Maybe. There might be one team to just watch out. I start from outside beams. Going to the left. Okay, got a gun. There's two vests. Got an Evo shield here, level one. Oh yeah, R99, let's go. There's flatline. Flatline here. Kicks first like a mule, line. But hits even harder. There goes the first. There goes the rest. Here. Extended heavy mag here, level two. I could use that. Round one, beginning ring countdown. Do some shotgun bolt here. Level 1. Do you want R99? With do, a cool yeah. skin. I went for a vault this game. I make sure nothing slips through the cracks. Aren't you sweet? Thank you. Here. Extended heavy mag here. If you like. Level 2. Extend hemlock here. On a basic light mag. I'm back. Blocked off my drone. Yeah, no one's up top. Or do you wanna go loot on top? Yeah. Let's loot on top. Let's reposition here. Another 99 and two Optics times. Here. Close range. There's an enemy near syringe me. Here. What? Toss you an arc star. Downstairs? Where's the fight? Downstairs, apparently. Okay. Okay. Setting up shop. Can you scan it? Yeah, I am. Nice. Evo shield here. Level 3. Ready to do some damage? I think I scanned it. I don't know. I don't. There wasn't a button to scan, but I just kind of left it up there. Oh. More. Two teams. Two teams. Mm-hmm. Up. Up. I'm smoking this corner. Take one thing. Phoenix, I yanked from down. Patches you up good. Shield and help. Enemy here. Shield battery here. Maybe I take shield back. I don't know. Backpack here. Level 2. Fire! Alright, my drone. I'm gonna aim for him. Adding an extra pair of eyes. Oh my god, I've just fallen off. Oh shit. Wait, where are we? Alright, I'm coming. I'm gonna smoke door. Frag out. Recharging shield. Alright, tell me when you're ready to push. I think we should push right now. Okay. We need to push. Like here. Close door here. Go here. Just go here. Three. Okay. Go beam him.
EMPing, EMPing. I went in already. I'm in already. Yeah, I'm coming. Chasing me. I need heal. Using a Phoenix, kid. They were too, like, really low. What's up? Nate. I've got a sound bug. I can't hear. One of. Yo, there's an armor swapper. Keep the door closed. Giving my shields a recharge. Recharging my shields. Phoenix kit here. Enemy right here. I'm down. Crack the roof. Come on. This is them. Crack. Place. Heal up, bro. Heal up. Yeah, I know. One behind you. Reloading. I don't know where I went. Oh yeah, in here. In the okay, come on. Cracked him. Healing. What? Watch my back. Reloading. Where's the other? They're chasing. There's another team. I have to shield. Correct it. Reloading. Just heal up, heal up, heal up. Don't peek. Heal up. Rotate left. I'm going in. If you need to fight, got one. Reloading. Come here. Crack. Flash. Yep. It's done. Fuck this. Jesus Christ. What is this? What? Reloading. What was that? Yeah. No med kits. They're med. New kill leader. More? What? No, I accidentally shot. Okay. Gonna go rip so you can take the loot. Yeah. Yeah, they had no shields or anything. Energy ammo here. Do you need shield? Here's straight four. Shield cell here. Straight four. Because I only have two. Take. Oh, there you go. Massive shotgun here. Doing my drone? What? I'm doing my drone, I think people are above us. Turbocharger. Yeah, or in the tunnels. I want to keep a lookout here. Nah, no, they're above us. Dropping down right now. Oh, I see one. 60, 70, 80. Soon cracked. Soon cracked, two. Soon cracked again. Blast. Super blast. There's a wraith over here. Okay. Drop. I don't. Yeah, there is. She's by herself, I'm pretty sure. Don't push her. It's cracked soon.
60 or 70 done. Just careful upstairs. Good drop. It's done. First is done. Thirsting. Oh my god, they dropped. This one's so cracked also too. Blessed, blessed, super blessed. Thirsting. Give my shields a recharge. Come on. I still need you. Taking a knee. Catching up. One alive. Careful, careful. Gonna EMP him. EMP him. Okay. Let's push. Boom. Signaling my drone back. We need to go. Ring. Heal up. Heal up. They're here. 10 seconds. They're here. Back on the grid. Straight ahead. There you go. Purple. Wreck. This place. Knock. They're very far. Fuck. They usually carry rare platforms. Heal it. Off my back. Real mayhem mode. Recharging my shield. Oh. And my shield to recharge. Me. Recharging my shield. I finally found a gray extended magazine. Oh my god. Opening shot. He's finally. Watch my back. Like. Finding some loot. I've been without a magazine all the time. Like a real struggle in the fights. My god. I'm just don't know. You mouse everything. Couple kids on. Give me a sec. Recharging shield. Oh shit, there's nothing. Fine. Just full extend. W gi. Blast them up. I have no heals, oh my god. Oh, do. Here, take some. Three. Right. Yeah, just something. Like yeah, yeah. Shields. Just few. I need shields. Oh, shields. Okay, shield. Right. Shield cell here. Yeah, shield, yeah, three. That's what I meant. Sorry. Here. Yeah. There you go. Here we go. And then. They're here. Hit 140 on close. Pushing me. Hit some. Reviving. 150 lifeline is very low, very low. Two down. What the fuck was the beam? Oh my god, the head was just exploding, motherfucker. Yes, it was like, get down, boy! Okay, let's go, go, go! Is there energy ammo? Okay, funny. Nice, good shit. I need heavy, I have 9 bullets. You can, I'm gonna drop here. There we go. Alright. Here we go. And there's 210. If you still need. Gonna load up rolling. It's on. Ring's moving. Like, where the fuck is the energy thing? Air package incoming. Y'all earned this. Just watch your backs. Is there enemies here?
Yeah, over there. Enemy spotted over there. Okay. What's that? I'm good, drain it. The ore seeing eye. I see an enemy over there. We can also like go this way. Care package over there. If we want. Excuse me. Enemy spotted far. Yeah. Signaling my drone back. Let's go this way. Let's go give them some choke. Are they like straight ahead? Yeah, they were like over there. Oh, right. Also in the house. Yeah, upstairs. He's blue, blue. A crack, I think. Kind of smoke. There's more purple. Don't over first. One down. I have to turn on. Reloading. I need to heal up too. My shields are recharging. We need to heal. Behind. Another team. Taking fire. Oh fuck, I flew down. Oh shit. We took out the whole squad. There's more. Another There's team. Another. Yeah, I just had shield. Whose nade is that? Like, what the fuck is going on in here? Some is beam. Cracked. Oh shit, misplay for me. Misplay for me. Real big misplay. That's fine. Alright, you got the armor swap off. Wait, which one of you are self-res? Trying to buy time. Look. Trying to buy time. Fuck. Do you reckon you could crawl into that little cabinet to your left? Because they're definitely going to hear you. You need to wait for... No. Yeah, just... Joan is coming. I have to do this right now. I'm dead. I'm dead right now. Everybody. Yeah, he just... Yeah, he heard you. Yeah. Nothing you could have done. Yep. Well, I had no shields, no nothing. Damn. It was rough. Well, it was another good round of mayhem. It's just mental all the time. Yeah. Jeez. Oh well, it's fine. Maybe one more round then. Yeah, one more. Yeah, one more. Alright. I'm gonna write one more round. I think I'm just gonna stick to Wraith, to be honest. Yeah, Wraith is good. Oh, here I know how to play. Those really portals and escapes, and you can even avoid stock damage and everything. It's just there's no other character like Wraith. You know, it's such a fun playstyle. You know. I mean, I kind of like Bangalore as well. Bangalore and Wraith are kind of the same. I think Wraith is more like Avoider and Bangalore is Intaker. Mm. I've always kind of seen Wraith as like the distraction. Yeah. So like should because push up, you kind of like push make and you freak out and then Wraith out. Yeah. And avoid out when the two comes exactly. In like hello. Time for a round two. Yeah. Really enjoyable. Literally, I just don't want to play anyone else. Like after I started to play Red, I understand why everybody wants like Red main. Yeah, exactly. It's so powerful as a legend. Ah, look at that guy. Diamond Wraith main, that'll be me soon. Yep. Alright.
Let's get a fight scan. Yeah, let's get it, let's get it. Some more mayhem. Like we didn't have him already. Others are camping in some fucking house. Where's it? Here, let's go push him. Push him up. Just full aggression. Yeah. I love it. No backing down whatsoever. Oh, fucking evil. This is like no gun at all. Gonna go here. Oh, there's a fight. Seven. No. No register. Twice. On me. Coming. 21. Flashed. 9. 7. I'm fucking dying. I have Eva 7. I can't fight. No way I can fight. I can't fight. Lost at last. I'm gonna crawl back inside this house. Next ring's not very close. One second, we got this. Heads up, new kill leader. Ping me any weapon, I don't want this Eva 7, no register. Patching myself up. He'll get you up. Oh, fuck. Some gun. Oh, what the? There's someone there's another. In there. Another. Isn't there? Yeah, it's a full squad. Full squad. Oh, they're here already. Fucking hell. I cannot fight. I cannot fight. Just run. I got fucking nothing. Oh my god. This was the unluckiest fucking start of these games. Mm-hmm. I lose every single fight with this Eva 7 no fucking register bullshit gun of a gun. Healing. Watch my back. Is it even possible to go get your banner? Healing. I don't want to solo play this game. Just go for it. Yeah, yeah. Just go. Yeah. Gonna yoink or die trying. Were you up? Yeah. Oh shit, then I can't make it in time. Sorry, man. Double time in it. No way. I had a havoc. Oh. Yeah, but yeah, just nothing you can do. I just went straight ahead into the loaded havoc. Yep. That was unlucky. Unlucky. Mm-hmm. But yeah, I'm off. Thank you for joining for the games. Yeah, thank you as well. It was fun. Went up a rank. Yeah, and see you on the... Could have been worse. Yeah, I'll just write. Alright, I'll speak to you soon. Yep, you too. Jees, ne pelit oli siinä. Kiitoksia käyneille ja laters.